vieraamina. On meillä Fritsit ja Maxit ja Metropamaksit, juu. On täällä. Saan vain viivähtää kesäiltaan viimeiseen. Tätä pois mä pääsen, kun oven mä aukasen. Tiet katoaa pimeyteen ja poimit syliin sinuun. Vie sydämesi kivinen tie, isiesi lailla. Missä syödään marssi, Niet Molotov, valehtelit. Viisumia päässään outo piippalakki. Pakkasessa umpihankeen loppui ponnistu. Sanat suussani sulavat, puheet putoilevat. No ei niin, se on vaikeeta ja olen virhe, joita tapahtuu. Jos sä tahdot niin. Tule ihan satkulla, baby, hei, mä oon valmis. Anna tulla! Kiviset metapolut on kolhino filla. Etkö sä miettiis ikinä mua? Nyt aika valuvaa. Mut yks muisto susta rakas tuo. Jos vain tiesi johtaa Kokkolaan, Helmeen aitoon Keski-Pohjanmaan.